Me silloin tehtiin tämä. Kyllä. Tähän voitaisiin, jos aijaksi, osaa tehdä toi. Tämä on. No niin, tervetuloa takaisin. Se mulle tuli alaskaapin asentaja, niin mä kävin offlineissa vähän hakemassa tai kamaa. Thank you.
Vielä. No niin, tervetuloa takaisin sinä tänne maailmaan. Sellainen on, että kolmessa osassa, niin mä jatkan tätä hieman.
Joo, ventatkoos. Joo, ja tuo vielä on lasia. Sitten joo, nyt on. No, on laittakaa videon kommentteihin, että mitä mä teen tälle loppuosalle. Et tuolla on toi nukkumistila, mut oh, jos mä teen tästä semmoisen maailman, että mä voin pyytää tänne kavereita pelaa myös, niin silloin tässä menee aika kauankin vielä aikaa, mutta se oli Villipai Vlog tältä erää. Mä en tiedä milloin mä teen seuraavan minivideon, mutta kommenttia vaan laittaa ja tykkää se videolle, jos pidit, ja näin ensi video. Se on moro.